vidas. Pues canelas vamos a mutar en nuestra elama. Y ese cambio produce gozo, paz, alegría. Ja se muutos tuo iloa ja rauhaa ja riemua elämään. Motivación de vivir. Antaa semmoista elämän halua. Deseos de salir adelante. Ja halua päästä eteenpäin. Nos damos cuenta que Jesucristo nos hizo campeones, vencedores. Ja huomaamme, että Jeesus teki meistä voittajia. Gente trabajadora, emprendedora. Työtä tekeviä ihmisiä. Antes en el mundo éramos ociosos, flojos, mentirosos, vagos, relajados. Ehkä ennen aina semmoisia laiskoja ja valehtelemme ja emme oikein tehneet työtä. Peleanderos, y teníamos la boca más grande que la del cocodrilo, pero hoy... Meillä oli suuret suut suuremmat kuin krokotiileilla ja helposti joudumme riitoihin. Pero ahora que estamos en Cristo, mutta nyt kun olemme Kristuksessa, nueva criatura somos. Y olemme uusi luomus. Gloria a Dios. Kunnia Jumalalle. Y dice, no hay ninguna condenación para los que están en Cristo Jesús. Eikä ole mitään. Gloria a Dios. Huomioon niitä vastaan. Aleluya. ¿Cuántos le dan palmas al que vive? Gloria a Dios. Cristo vive. Bien, les voy a pedir, por favor, si hay alguien que viene por primera vez, tenga la bondad de ponerse de pie. Nyt haluan pyytää, jos tää on joku ensimmäistä kertaa, niin voisitko olla hyvä ja nousta seisomaan. Si alguien viene primera vez, póngase de pie. Täällä on. Una hermanita. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bienvenida. Tervetuloa. Bienvenida. Bien, y bueno, le damos las gracias a todos ustedes que hoy día le han apartado un tiempo para alegrarse con nosotros. Muchas gracias por venir. Ja kiitämme teitä, että olette tulleet tänään tänne. Y recuerde que esta es su casa y su familia. Ja muistakaa, että tämä on teidän kotiinne ja teidän perheenne. Y bueno, vamos a leer en la palabra de Dios. Ja luetaan nyt täältä Herran sanasta. En el Salmo 126. Salmi 126. Y el versículo 3. Ya es 3. 126:3. Dice: grandes cosas ha hecho Jehová con nosotros. Estaremos alegres. Eli suuret ovat meidän Herramme teot, niistä me saamme iloita. Grandes cosas ha hecho Dios con nosotros. Eli Herra on tehnyt suuria asioita. Y estaremos alegres. Ja siksi meillä on syytä iloita. Es que hemos vivido las grandes cosas en nuestra carne propia. Ja olemme saaneet elää semmoisia isoja asioita. Hemos sentido el poder de Dios trabajando dentro de nosotros. Olemme saaneet kokea, kuinka Jumala tekee työtään meissä. Había un hombre que estaba, dice, endemoniado, el endemoniado de Gadara, lo que habla la Biblia. Raamatussa kerrotaan semmoista paholaisen riivaamasta miehestä. Y Jesús lo liberó, lo sanó, lo restauró. Ja Jeesus vapautti ja pelasti hänet. Y él le dijo, Señor, déjame ir contigo. Ja hän sanoi, että Herra, anna minun tulla sinun kanssasi. Y Jesús le dijo, ve a los tuyos. Vaan Jeesus kehoitti miestä menen omien sivuun. Y cuéntales cuán grandes cosas ha hecho Dios con tu vida. Ja kertomaan heille, kuinka suuria asioita Herra oli tehnyt hänen elämässään. Y igualmente esas grandes cosas ha hecho Jehová en tu vida también. Ja samalla lailla suuria asioita on Herra tehnyt myös sinunkin elämässäsi. Y en mi vida. Ja minun elämässäni. Por eso le agradezco, por eso le alabo, por eso le canto. Ja siksi minä kiitän ja ylistän häntä ja laulan hänelle. Por eso le he entregado mi vida, porque sé mi vida está en las mejores manos. Ja siksi olen antanut elämäni hänelle, koska tiedän, että siten elämäni on parhaimmissa käsissä. Y hoy entonces estamos regocijándonos por eso. Ja siksi me tänään iloitsemme siitä. Estaremos alegres, dice la Biblia. Ja olemme iloisia. Y esa alegría es algo perecedera, es algo que te da estabilidad todos los días. Ja se on sellaista pysyvää iloa. Nada te puede robar esa alegría, ese gozo. Ja sitä iloa ja riemua ei kukaan voi sinulta viedä pois. El gozo que Dios te da, nadie te lo puede quitar, como koska dice la canción. Koska se iloa, jonka Herra sinulle antaa, sitä ei kukaan voi sinulta ottaa pois. El gozo que tengo yo, el mundo no me lo dio,
El mundo no me lo dio, como no me lo dio, no me lo puede quitar, como no me lo dio, no me lo puede quitar. Eli tässä laulussa sanotaan, että se ilo, joka minulla on, sitä ei maailma minulle antanut, ja koska maailma ei sitä antanut, ei se voi sitä minulta myöskään viedä pois. Y eso se siente en todo lugar, eso no es solo en la iglesia. Ja sen ilo voi tuntea joka paikassa, ei pelkästään täällä seurakunnassa. Se siente su presencia en todas partes. Koska hänen läsnäolonsa on kaikkialla. Vamos a orar, vamos a alabar a Dios, vamos a entregarle este momento en sus manos. Ja annetaan tämä hetki hänen käsiinsä. Gracias Jesús, amado mío. Kiitos Jeesus. Tú has sido fiel en estos años, en estos 20 años en que estamos en esta iglesia, Señor. Herra, sinä olet ollut uskollinen näiden 20 vuoden ajan, jotka olemme olleet tässä seurakunnassa. Señor, nos has dado una casa espiritual. Herra, sinä olet antanut meille hengellisen kodin. En la cual podemos compartir la fe. Jossa voimme jakaa yhteisen uskomme. Podemos vivir una vida cristiana, Señor. Voimme elää uskovien elämää. Señor, compartir con nuestros hermanos la misma fe que tú nos diste, Padre. Ja voimme jakaa sen yhteisen uskomme sisältämme ja veljen. Que podemos crecer juntos en este lugar. Ja saamme kasvaa yhdessä tässä paikassa. Que podemos consolarnos. Ja voimme lohduttaa toisiamme. Podemos motivarnos a mirarte a ti. Voimme kannustaa toinen toisiamme. Podemos orar por las necesidades de las personas. Voimme rukoilla toistemme puolesta. Señor, gracias por estos 20 años de fidelidad. Kiitos Jeesus näistä 20 vuoden uskollisuudesta. Y gracias porque en esos 20 años de caminar contigo. Ja kiitos että näiden 20 vuoden aikana. Grandes cosas has hecho tú, Señor. Olet tehnyt suuria asioita. Gracias porque en el camino has añadido tantas personas a esta iglesia. Kiitos että tässä matkan varrella olet lisännyt paljon henkilöitä. Porque tú, Señor, ja los habías visto. Koska Herra, sinä olit jo ennalta. Porque tú ya los habías amado como nos amaste a nosotros. Koska olit rakastanut heitä niin kuin gracias, Jesús. Kiitos Jeesus. Bendice este tiempo aquí en este lugar. Bendice, Señor, todo este servicio, este día de fiesta y de regocijo, que es para la gloria de tu nombre, Señor. Señor, muévete con poder en este lugar. Háblanos tú. Señor, haz que tu presencia se sienta en este lugar. Y recibe, Señor, nuestra alabanza. Señor, que suba delante de ti como ofrenda fresca y viva, Señor. Que sale de nuestro corazón. Että se tulee suoraan meidän sydämestä uhrina sinulle. Gracias. Kiitos. En el nombre de Jesús. Amén. Jeesuksen nimessä. Aleluya. Bien. ¿Cuántos le dan palmas al que vive? ¡Cristo vive! ¡Eso! ¡Cristo vive! Le pregunto, ¿quién vive? ¡Cristo! Uy, ¿no han almorzado también ayuno los hermanos? Gloria a Dios, ¿están en ayuno? ¿Quién vive? ¡Cristo! ¿Quién vive? ¡Cristo! ¿Y a su nombre? ¡Gloria! ¿Y a su pueblo? ¡Victoria! Y las palmas son para el que vive. ¡Gloria a Dios! ¡Aleluya! Pueblo que vive, pueblo que alaba, pueblo que alaba, pueblo que vive. ¡Aleluya! Kansa, joka elää, ylistää Herraa, ja kansa, joka ylistää Herraa, elää. ¿Kuka elää sun sydämessä? ¡Jesús! ¡Amén! ¿Quién vive en tu corazón? ¡Cristo! ¡Aleluya! ¡Gloria a Dios! Bien, vamos a pasar al programa ya. Le vamos a dar lugar al pastor Yari Parni, que tiene unos saludos. Así que vamos a invitar al pastor Yari Parni, por favor. Nyt pastor Yari Parni tulee tuomaan tänne tervehdyksen. ¡Gloria a Dios! Oiga, vamos a recibirlo con palmas. ¡Gloria! Rauhaa kaikille. Passa tosus tees. Ovatko latinot Kristukselle rakkaita? Es que Jesús ama los latinos. Amén. Oi, miten pliisu vastaus. Ui, tän parece que no está muy seguro de eso, ¿no? Ovatko latinot Kristukselle rakkaita? Amén. Mitä olen minäkin? Ovatko latinot Kristukselle rakkaita?
Mistä tietää, että Jumala rakastaa eri kansakuntia? ¿Cómo sabemos que Jesús ama diferentes naciones? Varmasti monesta eri asiasta, mutta paras todistus tähän lienee Raamatun oma ilmoitus. Seguro que lo más fácil es saber si leemos en la Biblia, que dice la Biblia. Lainaan lyhyesti kolmea eri Raamatun paikkaa. Ahora voy a leer de tres partes de la Biblia. Joista ensimmäinen on ehkä eniten lainattu Raamatun paikka. Seguro el primero es que más habla, más citado. Evankeliumi Johanneksen mukaan ja kolmas luku. San Juan y capítulo 3. Ja luku, jae 16 sanoo näin. Versículo 16 dice lo siguiente. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään latino, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su hijo unigénito, para que cada latino que en él cree no se pierda, mas tenga vida eterna. Oletko samaa mieltä? ¿Estás de acuerdo? Amen. Toinen Raamatun paikka, mitä lainaa, löytyy Apostoleiden tekojen 10. luvusta. Después voy a citar Hechos 10. Hechos. Apostolien teot 10 ja jakeet 34 ja 35. Hechos 10 y 34 a 35. Tässä yltiöjuutalainen Pietari joutuu myöntämään jotain. Aquí Pedro, que era muy judío, tenía que admitir algo. Niin Pietari avasi suunsa ja sanoi, nyt minä totisesti käsitän, ettei Jumala katso henkilöön, vaan että jokaisessa kansassa se, joka häntä pelkää ja tekee vanhurskautta, on hänelle otollinen. Entonces Pedro, abriendo la boca, dijo, en verdad comprendo que Dios no hace acepción de personas, sino que toda nación se agrada del que le teme y hace justicia. Se, mikä tehtiin tässä ajassa todellisuudeksi, porque se ha hecho realidad en estos tiempos, niin vahvistetaan vielä Raamatun ilmestyskirjallisuudessa. Y todavía eso lo vuelven a contar en Apocalipsis. Ja siksi voitte kääntää vielä viimeiseksi Raamatun paikaksi Johanneksen ilmestyksen. Y ahora vamos a leer Apocalipsis. 7. luku. Ja jakeet 9 ja 10. Y de 9 a 10. Tämän jälkeen minä näin, ja katso, oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut lukea. Kaikista kansanheimoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä, ja ne seisoivat valtaistuimen edessä ja karitsan edessä puettuina pitkiin valkeihin vaatteisiin. Ja heillä oli palmut käsissään, ja he huusivat suurella äänellä sanoen, pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistuimella istuu ja karitsalta. Después de esto miré y aquí una gran multitud, la cual nadie podía contar, de todas naciones y tribus y pueblos y lenguas, que estaban delante del trono y en la presencia del Cordero, vestidos de ropas blancas y con palmas en las manos, y clamaban a gran voz diciendo, la salvación pertenece a nuestro Dios que está sentado en el trono y al Cordero. Erilaisista kansakunnista ja persoonistamme huolimatta meitä yhdistää yksi suuri tekijä. A pesar de que somos de diferentes naciones, hay una cosa que nos une. Ja se suuri tekijä on yksi usko yhteen ja ainoaan vapahtajaan, Jeesukseen Kristukseen. Y es la misma fe en el mismo Dios y el Salvador Jesucristo. Ja koska Herra on meidät yhdistänyt, y porque Dios nos ha unido, niin meidän tulisi tehdä ja toteuttaa erilaisia asioita yhdessä. Y deberíamos hacer cosas juntos. Se on Jumalan tahto. Porque esa es la voluntad de Dios. Siksi sanon naapurille ja onnittele häntä. Onnittelua sinä nuori latino 20 vuotta vanha. Entonces felicítale al vecino, a la vecina a tu lado, que felicitaciones por tus 20 años. Te olette nyt 20 vuotta. Porque ahora todos tenemos 20 años. Olette tehneet yhdessä kaiken sen, mitä tässä äsken luettiin. Porque han hecho juntos todo eso lo que hemos leído. Näillä lyhyillä sanoilla haluan toivottaa sinulle siunausta. Con estas cortas palabras quiero desearte bendición. Ja erittäin hyvää syntymäpäivää teille 20-vuotias latino yhteisö. Muy buen aniversario, latino y 20 años. Yksin Kristus, yksin Kristus. Solo Jesucristo. Gracias, pastor. Menikö yli kolme? Meni kaikki hyvin. Latino aina. Gracias al Señor. Kiitos, Herra. Gracias, Jesús. Bien, estamos...
estamos pues agradecidos a Dios por los pastores que Él mismo los ha puesto en esta iglesia a servir. Olemme kiitollisia Herralle näistä pastoreista, jotka hän itse on laittanut tänne meitä palvelemaan. La siguiente persona es una persona muy especial. Seuraava henkilö onkin hyvin erityinen. Que nos ha recibido como un papá desde el primer día que llegamos a Malmi. Koska hän on ottanut meitä vastaan niin kuin isä siitä ensipäivästä alkaen, kun tulimme Malmille. Y su esposa nos recibió como una madre. Ja hänen puolisonsa vastaanotti meidät kuin äiti. Y vamos a pedirle al pastor Bello que por favor venga, Bello. Ja nyt pyydetään, että pastori Bello tulee tänne. Ellos son los padres espirituales que nos han. Ovat olleet meidän hengelliset vanhempamme. Mä katson tätä joukkoa tässä nyt, niin täytyy palata tuohon sanaan yhteinen, mitä Jari juuri tuossa sanoi. Katson teitä, niin teitä on niin paljon täällä suomalaisia mukana. Cuando les veo a ustedes tengo que volver a lo que Yari dijo, que somos uno, porque acá hay tantos finlandeses como latinos. Eli olette saaneet paljon suomalaisia ystäviä. O sea, han recibido también muchos amigos o hermanos finlandeses. Ja minulle aika tässä näiden vuosien aikana on ollut hyvin mielenkiintoisia matkoja. Olen saanut käydä siellä melojen luona Ecuadorissa. Saanut tutustua Fernandon seurakuntiin ja perheeseen ja sitten tuon Erneston seurakuntiin ja perheeseen siellä Kuubassa. Erittäin mielenkiintoisia matkoja. Para mí este tiempo que ha pasado con los latinos ha sido muy interesante. Especialmente he tenido unos viajes muy, muy especiales donde los menos a Ecuador y donde la iglesia y en Perú donde está su hermano Fernando y también a Cuba con Ernesto. Ja paljon terveisiä heille sinne tai sinne omiin paikkoihin, missä he Jumalan tahdosta elävät ja ovat. Ja oikein lämmin onnittelu 20-vuotiaalle latinoteollisuudelle. Terve! Hola! Me quedé de mi naura tässä. Sitten kun sanotaan rauhaa, niin sitten pääsee nukkumaan heti. No niin, minäkin haluan onnitella teitä nuorukaisen. Teiltä on nyt se lapsuusikä ja nuoruusikä mennyt ja nyt alkaa työnteoikä. Muistakaa se. Ya han pasado la grande niñez y de la juventud y ahora empieza la edad de trabajar. Kaksin käsin työhön ryhtykää nyt. Ahora con dos manos tiene que trabajar. Oli vuosi 97, kun tulimme tänne Malmille. El año 97 empezamos aquí en Malmi. Ja seuraavana vuonna ensimmäinen henkilö, joka kastettiin meidän ollessa, oli tämä Fernando. Nouse ylös, että kaikki näkee. Ja samana vuonna, 98 sitten, olimme tuolla Myyrmäessä lähetys lounalla ja siellä tuli kysymys, tai Fernando tuli kysymään, että eikö Malmille voisi latinot kokoontua, kun heillä käy pieneksi nämä kerhotilat. Ja mä sanoin hänelle, että en minä päätä tätä, että minä vien vanhemmistoon ja katsotaan, mitä he sanovat. Y el año 98, ahí en Nürnbergin, teníamos una cena misionera, y ahí Fernando se me acercó a mí y me preguntó si es que latinos pudieran reunirse en Malmi, en la iglesia, y yo le dije que bueno, voy a hablar con los ancianos. Seuraavana sunnuntaina oli mustapäitä meidän kokoukselta, kuinka paljon. El siguiente domingo teníamos pelos negros bastante en nuestra iglesia. Bueno, latinos tuli katsomaan. Porque los latinos llegaron. Mihinkä meitä viedään? Estaba mirando donde nos están llevando. Mutta vanhemmista teki päätöksen, että annetaan mahdollisuus heille kokoontua ja siitä saatte te olette olleet reilu 20 vuotta. Decidieron que están bienvenidos y desde ahí han estado parte de esta iglesia. Monta itkoa on itketty yhdessä ja monta nauroa on naurettu yhdessä. Hemos tenido muchos llantos juntos y también hemos reído mucho juntos. Ja väliin on väännetty kättä niin, että kyynärpäät hellätään.
también algunas discusiones ha habido en el camino. Mutta se kuuluu tähän nuoruuteen, kun kasvetaan. Tämä on parte de la juventud, cuando estamos creciendo. Saanko Jumala siunata teitä jokaista? Que Dios nos bendiga. Kyllä se niin on, että mäkin muistan, kun täällä olin ja aktiivisten mukana, niin kyllä se välillä tuntui ihan niin kuin omia lapsia olisi täällä ollut paljon koolla, kun ajattelin, että miten Jumala on auttanut eri kansakunnista tulleita ihmisiä, me saamme yhdessä täällä palvella Jumalaa. Yo también me acuerdo cuando estaba un activo acá que sentía como si todos fueran mis propios hijos y ha sido increíble ver cómo Dios ha estado obrando en la vida de cada uno. Joskus yksi päivä voi olla pitkän tuntunut, joskus 20 vuotta voi olla lyhyt aika. A veces parece que un día es muy largo, pero a veces parece que 20 años pasa muy rápido. Omalla kohdallani koen vain, että se 20 vuotta on mennyt niin nopeasti, että minusta nuoresta tulikin vanha yhtäkkiä. Yo siento que estos 20 años han pasado tan rápido que yo me envejecé muy rápido. Ja nyt saa olla pikkusen sillä paikalla, että katsella ja sivusta seurata, mitä Jumala tekee teidän kautta ja teidän keskellä. Ja ahora ya puedo quedarme un poco de lado mirando qué es lo que Dios está haciendo en medio de ustedes. Ja on suuri ilo, että Jumala on ollut latinotyössä mukana ja edelleenkin on, ja niin kuin koko seurakunnan keskellä. Y para mí ha sido un gran gozo lo que Dios está haciendo obrando en medio de los latinos y en toda la iglesia. Jotkut asiat muuttuvat myöskin tuon 20 vuoden aikana aika paljon. Algunas cosas se han cambiado bastante durante los 20 años. Hiljattain oli tästä lumilla 50 vuotta suura. Hace poco Lumi cumplió 50 años. Ja siellä oli nuoria, komeita, pitkiä miehiä, että mistä ihmeestä nuo on tullut. Y había varios jóvenes altos, muy simpáticos, y yo pensé que de dónde han venido esos jóvenes. Ja sitten tulikin esiin, että nämä olivat mitä pikkupoikia, joita oli aikana. Y después entendí que eran esos niñitos que antes estaban ahí. Mutta kun ne olivat pakeutuneet niin miksusti herrasmieheksi ja kasvaneet, en minä tuntenut heitä. Pero como habían crecido y parecían los caballeros, ya no los conocía. Ja tämän 20 vuoden aikana tähän seurakuntaan on tullut myöskin pieniä lapsia paljon, jotka ovat kasvaneet ja ovat jo nyt nuorukaisia miehiä ja naisia. O sea, muchos niños pequeños ahora ya son jóvenes, son adultos. Mutta yksi asia, josta jo Fernando tuossa esille toi. Pero una cosa que ya de cual habló Fernando. Jos Jumala ei olisi ollut niin uskollinen kuin hän on. Si Dios no hubiera sido tan fiel como ha sido. Niin en tiedä, olisiko tätä 20-vuotisjuhlaa olemassakaan. No sé si tuviéramos esta fiesta de 20 años. Raamattuhan sanoo, että vaikka me olemme uskottomia, niin hän pysyi uskollisena. Aunque nosotros seamos ja se on meidän etumme ja meille siunaus, että Jumala on uskollinen. Porque Dios sigue siendo fiel. Ja tämä sama Jumala on edelleenkin uskollinen, vuosituhansia ollut ja on edelleenkin. Siempre ha sido fiel y siempre va a ser fiel. Vielä kerran oikein sydämestä onnittelut. Una vez más de todo mi corazón pues. Täällä on mukana niitä ihmisiä, jotka olivat heti ensimmäisestä päivästä lähtien tässä latinotyössä mukana. Sen jälkeen on tullut uusia, jotkut on lähteneet ja muuttaneet pois, jotkut muuttaneet taivaan kotiin. Aquí hay algunos que han estado con nosotros desde el primer día, hay otros que han venido después y también algunos que ya han ido a su patria celestial. Erikoisesti haluan vielä onnitella teitä, jotka olette alusta asti olleet mukana. Olette pysyneet uskoa sillä paikalla, mihin silloin Jumala asetti teidät. Especialmente quiero felicitarles a los que han estado desde el primer día, porque han seguido fieles. Ja koska emme tiedä tulevaisuutta, minkälainen se on, niin sanoisin teille, että pysykää edelleenkin uskollisena Jumalalle, mutta uskollisena myöskin tämän seurakunnan kesken. Y no sabemos del futuro, pero quiero decirles que sigan siendo fieles. Hyvää jatkoa. Amen. Aleluya. Cristo vive. La fidelidad de Dios estamos festejando hoy. Gloria a Dios. La palabra de Dios dice, alabaré a Jehová en todo tiempo y mi alabanza estará de continuo en mi boca. Sanassa sanotaan, että ylistän niin kuin koko ajan ja jatkuvasti on ylistys huulellani. Aleluya! Por eso le alabamos a Dios, porque él ha hecho grandes cosas. Ja siksi ylistämme häntä, koska hän on tehnyt suuria asioita. Vamos a pedir al grupo de alabanza, por favor. ¿Cuántos quieren alabar a Dios? Kuinka moni tahtoo ylistää? Esto, dile palmas al que viene.
No le cantamos al amor, ni le cantamos a las flores, ni le cantamos a los pueblos. Le cantamos al Dios vivo, al Dios grande, al Dios poderoso. Eli me laulamme ja ylistämme nyt elävää voimallista Jumalaa. Amén. Buenas tardes a todos. De mi parte, aquí estoy el baterista. Por si acaso, me estoy viendo esto. Hay bastante personas. Amén. Yo quisiera invitarles a que se pongan de pie todos los que puedan, por favor. Nosotros vamos a tocar dos canciones. Y en la primera, me gustaría que cada uno se mueva y le digas al que está a tu lado, al que está a tu alrededor, que Dios te bendiga, ¿no? Dios te bendiga. Cuando empiece esta canción, Dios te bendiga, sierva, ¿eh? Todos se van a mover y van a decirle a su hermano, ¡hey! Dios te bendiga. Latino, cubano. Y si quieren añadir todavía algo más. Hola, los cubanos, llegaron los cubanos. Que Dios te bendiga, hermano. Que Dios te bendiga, hermana.
para el Señor. ¡Wow, wow, wow, wow!
Bien, tenemos una sorpresita y queremos darlo al Señor. Nosotros empezamos con este grupo hace creo que como 18 años y mucho tiempo que habíamos dejado de tocar, y ahora hemos vuelto como una actitud de agradecimiento a Dios y que nos siga usando como Él quiere. Sí, sí.
Las empaquetaduras fallando, ¿no? Pero con todo estamos sirviendo a Dios. Kun tulimme Malmille, olimme vielä nuoria ja silloin sujui vähän paremmin. Nyt olemme jo vähän tähän Pero hay una nueva generación que viene tras de nosotros. Y vamos a pedir a esa nueva generación que vengan, por favor. La nueva generación, que vengan, por favor. Gracias a Dios que hay un renuevo. Dios aquí está levantando gente que después de nosotros seguirán con el llamado. Ja, Herra,
tuo tänne, jotka sellaisia, jotka meidän jälkeemme jatkavat työt. De nuevo, estoy hablando de los niños. Se vino la juventud de los 80. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bien, vamos a esperar a los universitarios, ¿eh? Yeah.
directo ya, directo ya. Pásele, pásele. Bien, gracias a los niños, dice de ellos es el reino de los cielos. Y para heredar el reino de los cielos hay que ser como ellos. Gloria a Dios. ¿Cuánto le dan palmas a Dios por los niños? Ellos son algo nuevo. Bien. Bien, entonces le agradecemos a Dios por permitirnos tener también traductoras, por tenernos, darnos personas con dones, ministerios. Y ahora tiene la palabra nuestro hermano Ernesto, que tiene un especial para nosotros, y la hermana Pai le va a traducir. Bueno, antes de comenzar, me habían dado una tarea muy difícil. Primero era recuperar un poco de fotos antiguas y para mostrarlas. Pero sabes que cuando venía hacia acá, la memoria donde le traía quedó en casa. Pero pude rescatar un video anterior que tenía allí en, la, en el canal de internet. Y antes de seguir con la palabra que tengo para compartir, pues vamos a ver un poquito estos videos. Comienza este video, está en el canal de ahí, de MTV1. Ennen kuin mennään sanaan, niin katsotaan tätä videota tältä Ernie Cube-kanavalla. Dice que no, es, no ha sido en vano la obra. Ja täällä sanotaan, että ei ole missään nimessä ollut turhaa tämä työ. Vamos a ver si ya pueden darme la luz. Joku vois niin valot saada. Por supuesto que del 2014 hasta el 2019 han pasado muchas cosas. Ja ilman muuta tuosta vuodesta 2014 tähän vuoteen 2019 on tapahtunut monenlaisia. La mayoría de todos los que estamos aquí somos parte de esa historia de los últimos 4 o 5 años. Ja suuri osa, jotka täällä tänään olemme, niin ollaan osa sitä 4-5 viimeisen vuoden aikaista historiaa. Yo perdí una persona que estaba aquí sentada, no sé hacia a dónde ha ido, pero la Biblia nos manda y dice que honra, dar honra a quien la merece. Ja Raamattu sanoo näin, että täytyy antaa kunnia niille, joille kunnia kuuluu. Y aquí hay dos, por lo menos, dos personas que son fundadoras de este grupo latino. Ja täällä on ainakin kaksi henkilöä, jotka ovat todella niin kuin tämän latinotyön perustajia. Yo perdí Kirsti Rikkonen, que estaba sentada ahí, Tula. Y Kirsti Rikkonen oli siellä istumassa. Si se pueden tuula. Parar. ¿Dónde está Kirsti? Ah, por los oídos parece que pasó para la parte de atrás, es posible. Bueno, es decir, nuestra historia viene aquí en Miami, comenzó en 1999, pero ya unos años antes, ya por el año 94 o algo así, comenzaron las hermanas a congregar a los latinos. Jo vuodessa 1994 nämä latinot alkoi tapaamaan ja kokoontumaan. Y como os dije, había dos de las que fundaron ese pequeño embrión que hoy es esta iglesia que aquí se congrega. Ja kuten mä sanoisin, oli kaksi niin kuin oikein perustajaa, jotka sen siemenen sinne. Por eso quería darle esas palabras también y honrarles, porque ellas pusieron la semilla y hoy hemos crecido y estamos aquí juntos. Mä pistän tämän siemenen ja se on lähtenyt liikkeelle. Olemme täällä vielä tänään kasvattuneet. Así que honra también le damos, ¿no? A quien la merece. Eli annamme kunnia, jolle se kuuluu. Tenía unas palabras para traer también de agradecimiento. Mulla oli muutamia sanaa, kiitollisuuden sanat. Desde el año 95 me congrego aquí. Vuodesta 1995 mä oon täällä kokoonnut täällä ja kuulun tähän seurakuntaan. Como dijo Bello, he visto muchas cosas. Ja niin kuin Veijo sanoo, että on nähnyt hyvin monenlaista toimintaa. He experimentado muchas cosas. Ja kokenut hyvin monenlaista.
y estoy muy agradecido de mi parte a que me concedió estar en esta familia espiritual. Ja mä oon hyvin iloinen kyllä, että minulle, se osa, mikä minulle tässä perheessä on, on tullut ja on. También es parte de mi familia terrenal. Se on myös, tämä on myös minun osa minun niin kuin, tätä maan perhettä. Que hubiera sido mi vida acá en Finlandia si yo no hubiera conocido al Señor y hubiera conocido a este grupo. Mitä minun elämä olisikaan, jos mä en olisi tuntenut teitä ja tätä ryhmää täällä Suomessa. Yo llegué aquí a Finlandia y yo no era creyente. Mä tulin Suomeen, että mä olin uskossa. Pero gracias a Dios que él me escogió algún día desde antes de la fundación del mundo y sabía que Ernesto iba a venir de Cuba, iba a llegar a Finlandia y iba a encontrar este grupo de latinos que por iniciativa de unas hermanas finlandesas comenzaron a reunirnos. Kiitos Herralle siitä, että aivan jo ennen kaiken alkua niin Jumalan sydämessä oli, että Ernesto tulee olemaan ja tulee uskoa ja tulee tänne Suomeen ja mitä täällä sitten tässä latinoryhmässä tapahtuukaan sitten. Que fuera de mí si no hubiera conocido tanta hermanos que han sido de tanta bendición para mí aquí en esta iglesia. Mitä minun elämä olisikään, jos en olisi tavannut kaikkia veliä ja sisaria, jotka on ollut niin tärkeitä ja tukenut minua täällä. Gracias, Señor, también por todos los pastores que han cuidado nuestras vidas aquí en este lugar. Kiitoksia Herralle kaikista pastoreista, jotka ovat huoltaneet ja tukeneet meidän elämää ja 20 años. Siunanneet 20 vuoden ajan. En 20 años, como decía Bello, pueden ser, han pasado muchas cosas. Mutta jos pastori sanoo, niin 20 vuodessa voi tapahtua ja tapahtuu monenlaisia asioita. Pero de algo está seguro Bello y también estoy seguro yo, es que si el Señor no hubiera estado con nosotros, hoy no estuviéramos aquí. Ja siitä voimme olla niin Bello kuin minäkin aivan varmoja, että jos Herra ei olisi ollut tässä, niin aivan toisenlaista. He estado hace más de un mes estudiando intensamente el libro de Nehemías. Mä oon kuukauden ajan tosi aktiivisesti ja syvällisesti tutkinut Nehemian kirjaa. Y cada capítulo de ese libro es súper importante. Jokainen luku siitä kirjasta on todella tärkeä Nehemias. Y cuando yo me estaba preparando para traer esta pequeña palabra, ja kun mä valmistin tätä pientä sanaa tälle päivälle, entendía también que el Señor me había dado justamente que profundizara más en ese libro para poder compartir esta palabra. Ymmärsin, että Herra oli antanut mulle sen Nehemian kirjan, että mä valmistautuisin tätäkin varten. Mä olisin oikein etsinyt häntä tämän sanan kautta. En el capítulo número 2 de Nehemías. Nehemiaksen toinen luku. En el versículo 8. Jae 8. Vemos que Nehemías dijo lo mismo que decía el pastor Bello. Nehemías sanoi aivan sama, jonka pastori Bello testificaba que la mano del Señor estaba con él. Hän todisti, että Herran käsi oli hänen kanssaan. Que no fue por sus propios méritos que él fue hasta allí, hasta Jerusalén. Eikä se ollut hänen omissa taidoissa. Sin la mano de Dios no hubiera estado con él, él no hubiera podido llegar hasta allí. Jos Jumalan käsi, vahva käsiksi ei olisi ollut siellä, niin hän ei olisi voinut päästä eteenpäin. Entonces también en el versículo 18 del mismo capítulo ha sido de mucha inspiración para mí en todos estos años. Myös tämä jae... En el 18, sí. Tämä Nehemian kirjan 2:18 jae myös on hyvin tärkeä innoittaja, kannustaja minulle. Él vuelve a testificar que la mano de Dios estaba con él. Ja hän jälleen tuo ja todistaa siitä, että Jumalan käsi oli johtanut siellä hän. Y allí al final del versículo él animaba a los con quien él habló que se levantaran para edificar. Ja siellä tämän jakeen 18 lopussa hän sanoi ja kannustaa muita, että me tarmokkaasti rakentaisimme. Y dice que forzaron sus manos para bien. Ja oikein niin voimistaisimme käsiämme sen työhön. Yo les animo a que sigamos esforzando nuestras manos para bien. Minä haluan innostaa ja kannustaa meitä kaikkia, että me oikein voimistaisimme käsiämme tähän työn malmiin. Porque hay mucho trabajo por hacer. On paljon työtä tehtävä. Hay mucha todavía cosas por hacer y muchas
almas que ganar para la honra de, y la gloria del Señor. On paljon työtä tehdä, paljon sieluja, joita täytyy pelastaa Herralle. Y Malmi va siendo como un punto de referencia para los latinos que llegan aquí a Finlandia. Ja Malmi on semmoinen keskipiste tai semmoinen liitekohta niille latinoille, jotka tulevat Suomeen. Nos encuentran a través de las amistades. He löytyvät meidät ystävien kautta. Nos encuentran a través del internet. Internetin kautta he löytyvät meidät. Y hay mucho pueblo latino que se está moviendo actualmente hacia Europa. Ja on paljon latinoja, jotka tulee ja liikkuvat Eurooppaan kohti. Aquí mismo en Finlandia deben de vivir ya más de 3.000, 4.000, 5.000 latinos. Täällä Suomessa on varmaan 3, 4, 5.000 latinoa. Y seguramente que el Señor va a guiarlos hasta aquí. Ja ihan varmaan Herra johdattaa heitä. Y nos hemos estado preparando y esforzando nuestras manos para recibirles. Ja meidän tulee valmistaa meidän käsiä ja meidän työtämme, ottaa heidät vastaan. Como les decía, yo estaba, me he tomado todo este mes escudriñando este libro. Kuten sanoin, niin mä oon tämän kuukauden koko ajan niin tutkinut tätä Nehemiän kirjaa. Y para terminar, quiero decirles algo. Ja ihan lopettaaksi mä haluan sanoa jotain teille. Vemos todo lo que Nehemías hizo. Me nähdään tässä kirjan tämän raamatussa, mitä kaikkea Nehemías teki. Cómo reedificó todo el muro y la ciudad. Miten hän uudelleen rakensi kaupungin muurin. Pero a veces cuando nos hablan de Nehemías, lo primero que nos viene a la mente es que fue quien reconstruyó los muros y la ciudad. Mutta aina kun puhutaan Nehemiästä, meidän ensimmäiseksi tulee mieleen, kuinka hän uudelleen rakenti sen kaupungin muurin. Pero lo más importante no fue eso. Mutta se ei ollut se kaikkein tärkein. Si lo más importante es que él pudo restaurar. Kaikista tärkeintä on, että hän pystyi la adoración, niin kuin uudistamaan tai vahvistamaan sen ylistyksen. Y la enseñanza. Ja opetuksen. Es decir, el ministerio levita. Sen levitan työmuodon. Por muy buenas construcciones que tengamos. Olipa meillä kuinka kauniita ja upeita rakennuksia. Por mucho que extendamos este templo y lo hagamos más grande. Ja tekisimme tämän rakennuksen ja tilan vaikka kuinka suureksi ja upeaksi. Si no tenemos una enseñanza verdaderamente efectiva. Jos meillä ei ole semmoista todella tehokasta opetusta. Si no tenemos una sana doctrina. Jos meillä ei ole oikeaa ja tervettä oppia. Entonces aparecerán brechas. Sitten on vaan ihan siis semmoisia palasia tai. A Nehemías le pasó. Nehemiäkselle tapahtui niin. Él restauró el ministerio del funcionamiento levítico en su tiempo. Hän uudisti ja uudelleen rakensi sen leviläisen palvelusten. Sí. Buscó a los cantores, a los levitas, a todos y los puso, los rescató. Hän etsi kaikki laulajat ja levit ja kaikki niinku, hän keräsi heidät yhteen. Todo lo que él hizo fue para poder llegar a restaurar la parte espiritual del pueblo de Israel. Kaiken mikä hän teki oli, että saatas taas koottua ja terveksi tehtyä se palvelustehtävä. Pero qué pasó cuando él tuvo que regresarse a donde de donde había venido? El rey lo mandó a buscar y él se regresó allí. Mutta kuningas kutsui häntä takaisin, hänen täytyy palata sinne, mistä hän oli tullut. Pasado un tiempo, dice en el capítulo número 13. Ja sit meni aikaa ja täällä luvussa 13. Vio que nuevamente el pueblo había descuidado la parte espiritual. Ja uudelleen hän näki täällä Nehemiän kirja 13, että kansa oli taas uudelleen jättänyt sen työn. Nuevamente los levitas y todos habían regresado sus porciones de donde. Jälleen oli palanneet tämän kansan ja nämä leviläiset. Y él tuvo que nuevamente comenzar a restaurar nuevamente la parte espiritual del pueblo. Ja Nehemiän se uudelleen täytyi niinku alkaa rakentamaan sitä kansaa. Ja se habían olvidado de todas las cosas. He olivat unohtaneet ne kaikki opetetut asiat. Aún se habían olvidado hasta del día de reposo. Jopa sen lepopäivän he olivat unohtaneet.
y él tuvo que comenzar nuevamente la tarea de restaurar lo más importante. Ja hänen täytyy uudestaan alkaa opettaa ja ne kotea ja uudistaa se ne oleellisimmat asiat. Que son los elementos espirituales del pueblo de Dios. Ne, jotka ovat Jumalan kansan hengelliset. Sobre todo el ministerio osat, levita. Los que enseñan, jotka opettavat. El pueblo se había olvidado de darle las porciones que ellos necesitaban. Por último, dos versículos más para terminar ya. Tähän loppuun vielä kaksi jaetta lisää. En el versículo 14 del capítulo número 13. Nehemías 13:14. Allí vemos a Nehemías haciendo un clamor y una un clamor a Dios de su parte. Siellä nähdään, kuinka Nehemías niinku huutaa Jumalan puoleen ja pyytää, on pyyntö, erityinen pyyntö. Acuérdate de mí, oh Dios. En orden a esto y no borres mis misericordias que hice en la casa de mi Dios y en su servicio. Muista minua tämän vuoksi Jumalan, älä unohda miten uskollisesti olen tehnyt työtä sinun temppelisi ja sen Jumalan palveluksen hyväksi. Y asimismo él nuevamente después lo reitera un poco más adelante también. Ja vähän eteenpäin hän uudestaan tuo se esille ja muistoo ja vahvistaa sitä. En el versículo número 22. Sieltä jakeissa 22, Nehemiäksen kirja 13. En la parte baja también por esto dice, acuérdate de mí, Dios mío, y perdóname, según la grandeza de tu misericordia. Siellä ihan lopussa, muista minua myös tämän vuoksi Jumalani, ole minulle arvoinen suuren laupeutesi tähden. Yo quiero hacer una oración para terminar. Mä haluan tässä lopussa lyhyen rukouksen. Que tiene también que ver con el versículo con el que comenzó el video. Ja täällä rukouksella on liitoskohta siihen videon aivan alussa, siihen oli Raamatun kohta. Todo el esfuerzo que hemos hecho no es en vano. Kaikki se työ, mitä on tehty, ei ole ollut ollenkaan turhaa. Y mi oración también de todo mi corazón es que todo aquel que ha puesto las manos aquí en el arado de Malmö. Ja minun rukoukseni ja pyyntöni on, että joka ikuinen ihminen, joka on laittanut voimansa ja kätensä rakentaakseen tätä que seurata, no se olvidado, että häntä ei ole unohdettu. Que la misericordia de Dios nos permita ver que todas las generaciones que después van a pasar por aquí por Malmö sean edificadas y sigan la sana doctrina. Ja tästä etenkin päin kaikki ne sukupolvet, jotka täällä Malmiin tulee tähän työtä tekemään, että he tulevat rakennetuksi si siihen. Ja se puhdas usko ja opetus säilyy. Rukoin. Gracias, Señor, por esta palabra que tú nos has dado. Kiitos, Herra, tästä sanasta, jonka sä oot meille antanut. Gracias, que tu palabra es viva y eficaz. Kiitos, että sun sanasi on elävä ja tehokas. Y acuérdate de todos nosotros los que hemos edificado aquí en este lugar y hemos hecho bien en este lugar. Ja muista kaikkia meitä, jotka olemme olleet rakentamassa tätä paikkaa, me olemme tehneet parhaamme. Bendecimos a los que están presentes, a los que anteriormente han estado aquí. Me siunataan kaikkia heitä, jotka on nyt läsnä, ovat läsnä ja myös heitä, jotka ovat olleet ennen. Gracias, Señor, por los misioneros de esta iglesia, la familia Melo. Kiitos, Herra, tämän seurakunnan lähetystyöntekijöistä, perhe Melo. Que también pusieron y sembraron sus semillas de bien en esta iglesia. He myös pistivät oman sen siemen ja oman osuutensa, rakensivat tätä seurakuntaa. Gracias por todo el trabajo que ellos desempeñan en tantos países del mundo. Kiitos siitä, mitä kaikkea työtä he tekevät niin eri puolilla maailmaa. Yo te ruego que bendiga a cada uno de mis hermanos aquí presentes. Mä pyydän, Herra, että sä siunaat jokikuista minun veljeni ja sisarteni tässä paikassa. Y que siempre nos recordemos de que la parte, el vínculo espiritual es lo más importante. Et me muistettais aina se oleellisin ja tärkein asiassa täällä on se hengellinen osuus, opetus. Gracias por todas las bendiciones que tú nos has dado por medio de todos aquellos que han edificado en este lugar. Kiitos siitä kaikista opetuksista. Gracias por nuestros pastores. Gracias por nuestros ancianos, por nuestros diáconos. Meidän
vanhemmisten meidän diakoneiden. Gracias por nuestros jóvenes, por nuestros niños. Kiitos nuorista ja kiitos lapsista. Y gracias porque si hasta aquí tú nos has ayudado. Kiitos Herra, tähän saakka sinä olet meitä auttanut. Tú nos vas a seguir ayudando porque son promesas tuyas. Olet auttanut tähän asti ja jatkat eteenpäin, et sinä meitä jätä. Y tus promesas son un sí y un amén para tu pueblo que hoy se reúne aquí en Malmi a festejar estos 20 años. Ja sinun sanasi on kyllä ja aamen. Yo bendigo a cada uno de mis hermanos. Minä siunaan jokikuista veljeni ja sisältäni. Ja todos los que aún nos van a escuchar y ver por internet. Ja myös heitä, jotka kuuntelevat meitä netin kautta. Te damos la honra y la gloria. Amén. Aleluya. Amén. Aleluya. Aleluya. Aleluya.